oli pakko vaihtaa kävelyksi, kun täällä on niin, nyt kun on ollut pikkasen plussan puolella ja nyt on vähän pakastanut ja nyt tulee vielä tämmöstä lunta tulee tohon pinnalle, niin on niin pirun liukasta, että menisin äsken just katkoon jalkani tossa noin, niin mä ajattelin, että voi olla ehkä fiksumpaa kävellä. Tien pinta on tosi tommonen arvaamaton, koska siinä on lumen alla semmonen jääkerros, niin pitää olla ihan hemmetin varovainen, ja sitten kun mä vielä itse juoksen, niin kesälenkkareilla niin pito on mitä on, mutta hyvää tää tekee silti. Tänään olisikin tarkoitus lähteä yhden ystäväpariskunnan kanssa niin syömään illallista, ja ollaan menossa en muista nyt sen ravintolan nimeä, mutta joka tapauksessa se on Porvoon Vanhaskaupungissa joku suhteellisen uusi ravintola, ja sinne olisi tarkoitus tänään mennä, ja mielenkiinnolla odotan, että millainen paikka se on ja minkälaista ruokaa siellä on tarjottavana, mutta yritetääpä ottaa siitäkin vähän kuvaa, ja jos ei videokuvaa, niin otetaan sitten ihan niinku blogin muodossa sitten taas tonne meidän nettisivulle juttua sitten siitä illasta. Huomenta. Me ollaan lähdössä. Minne me mennään? Emäsalo. Okei. Me lähdetään sinne kuvailemaan. On ihan mieletön ilma. Upea aurinko paistaa ja vähän pakkasta ja hyvä fiilis muutenkin. Tää mun ponnari niin se on ollut ihan pikkusesta asti mulla haaveena, koska mä saisin käyttää ponnaria, ja nyt kun mulla on toi tukka vähän kasvanut, niin mä oon päässyt toteuttaa mun lapsuuden unelman, että mulla on tämmönen pikku ponnari. Mut nyt mä varjelen tätä mun tukkaa kaikin keinoin, ettei raske enää leikkaa lyhyeksi sitä, koska ei enää tiedä, että kasvaako se takana. Noniin, metsän keskellä ollaan, mutta tuotiin tänne kaupunkilaistyttö tänne maalle mettä. Täällä on kyllä ihan mielettömät maisemat, kun ajettiin tosta, niin harmitti, ettei ollut kamera päällä, kun olisi ollut kiva kuvata, mutta ehkä me sitten menomatkalla kuvataan, varsinkin toi silta, mikä tuli tänne näin, niin oli ihan mielettömän makeat maisemat siinä. Siinä ei vaan kauheasti pysty autoa pysäyttää siinä keskellä siltaa. Katsotaan, jos sit kun tullaan pois. Mä en oikeastaan tiedä mitään tästä paikasta, et nyt mennään vähän vaan tutustumaan. Tuuks sä? Alright. Täällä mennään. Etsitään joku kiva kuvauspaikka. Vaellusvaasteet meillä kyllä tänne, mutta ei se mitään. No ei joo. Räikeet lenkkarit. Juntit tulee nyt tuolta jostain tänne muualle. Mut makee paikka. Onks täällä tää elukoita? On joo, täällä on karhuja ja kutukkoja ja... Ei täällä kyllä karhuja. Onhan.
Oikeesti. On. Mitä? Nyt on semmosia emäsalolaisia villi-ihmisiä. Siis semmosia niinku ne on tommosia... Ei, mut ihan oikeesti, onks täällä... Ei siis mä en usko, että täällä on karhuja. Täällä on niitä villisikoja, mutta ei täällä voi karhuja olla. Hei, haloo. Emäsalolaisia villi-ihmisiä. Ne on siis semmosia alkuasukkaita. Täällä asuu semmonen oma heimo. Ei, mut oikeesti ne karhut, ihan oikeesti. Karhuja täällä on oikeesti. Mut minkä takia niitä ei täällä metsästetä sitten? Sitten Minkä takia kaikki lähtee ainakin Venäjän rajalle metsästä, jos niitä löytyy Porvoosta? Koska ne ei vaan tiedä sitä. Ja sit täällä on ilveksikin. No niitä mä uskon, mut mulle ei nyt mene kyllä läpi toi karhujuttu, ei sit yhtään. Joo. En usko. Valehtelet. Yrität vaan pelotella mua. Oi, ihana näkö. Tuossa on just toi piikkiaita. Niin. Se on just noita karhuja varten ja sitten tuolla asuu se emäsalalainen alkukantainen ihmisheimo tuolla aitauksen sisällä, eli niitä ei päästetä tänne näin niinku ulkomaailmaan. Okei. Mut sä oot päässyt sieltä sit kuitenkin pakoon. Täällä raavi itteestä on, sun menee takki rikki jossain. Joo. Joo. Siis todella upea ilma kyllä. Ihanaa olla ulkona. Tosi vähän tulee ulkoiltua. Ihan liian vähän. Eiköhän tästä ulkoilukausi avaudu, kun tulee tämmösiä ilmoja. Nyt me ollaan kohta melkein tuolla kärjessä. Tosi kaunista. Vedin jo. Niin, mä vedin jo tossa äsken lipat. Joo. Joo. Niin joo, kun mä kuvaan, niin sit mä oon hups. Kamera vaan näkyy. Oho, tää onkin aika syvä. Nyt mua rupes pelottaa oikeesti. Mulla on ihan järkyttävä korkean paikan kammo. Onks kylmä? Itse asiassa ei oo yhtään kylmä. Toi aurinko nyt on, missä me mennään nyt? Helmikuussa. Eikö tammikuussa? Tammikuun lopulla, niin nyt ei rupea tuntua, että toi aurinko ihan niinku lämmittää poskiin, niin ihan niinku voisiko tän parempaa fiilistä olla. Ja tästä itse asiassa, kun mennään 5 viikkoa eteenpäin, niin toi aurinko lämmittää vielä sillain niinku semmonen plus 40 astetta tähän poskeen, niin se on niinku aika herkkuu. Täällä on muitakin. Täällä on tämmösiä ihania retkeilijöitä meidän lisäksi. Mä oon nähnyt nämä meidän kivat kuvaussessiot tässä. Ollaan otettu kauniita kuvia. Oli pakko piirtää tommonenkin. Tänne me ajateltiin, että me tultais sit kesällä nakuilee. Sit mansikoit ja skumppaa ja silleen niinku ordinary summer day. Noniin. Otetaanko vielä parit kuvat ja sit lähetään? Täällä. En kestä tota ihanaa merta. Mä voisin olla täällä kyllä. Vaikka kuinka kauan. Oi.
Meni otto 1, 2, 3. Jes, me ollaan nyt lähdössä tästä Emäsalon kärjestä Hamarin rantaan, sinne se kai oli. Eikö se ollutkin? Joo. Hamarin ranta, joo. Ja ollaan saatu kivoja kuvia. Ei täältä voi huonoja kuvia tulla, kun on näin makea mesta. Ja mitäköhän muuta. Niin. Joo, sinne me lähdetään. Tähän on hyvä päättää tää klippi tähän kauniiseen luontoon.